Hei, nyt viritellään taas vähän jonpouttia. Elikkä mä oon kuljetellut livevehkeitä tässä alumiinilaatikossa. Tää on siitä kätevä, että siinä tulee kaikki mukana. Mutta se itse laatikko painaa joku 10 kiloa ainakin tai mitä liekkää. Ja sitten kun mä nostan sen tähän veneeseen, se on tuossa keskellä venettä, mä en pääse oikein liikkumaan. Ja jos tarvii käydä vaikka keulakone laskee alas, se on vaarallista jopa kulkea siitä laitteiden yli ja kiertää niitä. Ne pitäisi saada pois jaloista kaikki. Niin nyt mä oon miettinyt, että pitäisikö ne upottaa tuohon keskipenkkiin nuo akut ja sieltä ottaa sitten johot ulos. Jotakin sen tyyppistä voisi tehdä. Ja sitten mä oon suunnitellut tänne reunaan semmosia pitkiä laatikoita. Eli tänne veneen reunoihin pitäisi saada semmonen pitkä taso. Se voisi lähteä vaikka tältä korkeudelta, tuosta kohdalta taakse. Semmonen laatikko, minkä kannen pystyy kääntämään pystyyn ja mulla mahtuu vavat sinne sisälle. Sitten siihen päälle tulee tuo mittatarra. Molemmin puolin samanlaiset laatikot, sais kaikki tavarat sitten sinne ja ei pyörisi jaloissa. Jos siellä katsojissa on joku, joka osaa alumiinista tehdä, jos olet yrittäjä tai jotakin muuta, niin pistä viestiä mulle, laitetaan isot tarrat niiden laatikoiden kylkeen. Ilmasta mainosta 2 laatikon hinnalla, niin ei maksa paljon. Materiaalikulu ei ole paljon, mutta pitäisi itse osata hitsata ja tehdä ne laatikot valmiiksi. Niin jos siellä joku on, joka osaa sen tehdä, pistetään laatikot molemmin puolin ja tarrat kylkeen, niin on hyvän näköistä kuule isoja haukia nostella ja kuvata, kun näkyy kuule firman logot siellä alla. Mut sitten nämä akut tänne. Eli minähän istun tuolla takana yleensä, se on vähän takapainoinen. Niin nämähän kannattaisi upottaa tänne. Periaatteessa meidän ei tarvitse tehdä muuta kuin pistää akku tähän ja piirtää tuolta ympäriltä viiva. Ja leikata pelti irti. Laskea akku sinne ja no sieltä tietenkin pitää kaivaa se foami pois. No katsotaan mitä siellä näyttää tuolla sisällä. Siinä mun Take kahvimuki eli ihan säilykekurkkupurkki ja siinä on reijät molemmin puolin, sama kummalta puolen hörpit, niin ilma tulee toiselta puolelta ja on tiivis. Mä oon ostanut aikojen saatossa kaikenlaisia tämmösiä Take mukeja, mutta lähes kaikki niistä on ollut huonoja, eli kansi vuotaa sillä tavalla, että kun sä juot, niin se valluu rinnuksille se kahvi sieltä ja sit se pitäisi samaan aikaan olla näin yksinkertainen, että siinä ei ole mitään muuta kuin korkki, mikä on helppo pestä, ja muki. Mutta sitten jos siellä on kaikkia tiivisteitä, niin alkaa haisee, jos sinne laittaa kermaa ja maitoa. Ja se ei ole sitten hyvä. Katsotaan tuota myöhemmin. Ei palata tähän. Laitetaan se tuonne. Tähän live-hommaahan kuuluu sitten lisäksi se boksi. Sen voisi kiinnittää johonkin tuonne ja kaikki johot laittaa näppärästi sinne. Ja mä oon tästä yhden penkin jo poistanut. Tämä ei välttämättä kellu, jos se veden varaan joutuu, mutta kyllä siinä niin paljon on painoa, että ei se välttämättä kellu muutenkaan. Sen kaiken foaminhan voisi lisätä tuonne pohjan alle. Ja silloin se varmasti kelluisi paremmin. Jossakin vaiheessa, jos mä teen tähän paremman lattian, niin mä laitan sitä foamia tuonne ja sitten tähän eteenkin voisi laittaa. Ja se kelluisi sitten vähän niin kuin ennenkin. Mutta aletaan laittaa noita laatikoita. Kyllä mä teen tämmöisen tupla leviä laatikon, koska sitten jos tulee tilanne, että haluakin laittaa sinne jotakin muuta. Nämä on minimissä 53 senttiä, jos siinä on sentin rako välissä. Ei kolise yhteen. Mä luulen, että se on semmonen 60kin voisi olla. Silloin sen saattaisi vähän mahtua johtojakin sisälle. 60 senttiä kertaa 20 senttiä. Otetaan tämmönen kisko tähän. Mitataan tämä suoraan. Piirretään siihen viiva. Se jää helppo piirtää tämmöisellä terävällä esineellä. Kun siihen tarttuu jälki tuohon maaliin ja sitten siellä on alun perin se viheriä maali, niin siihenkin tulee hyvin noita jälkiä. Saadaan kisko tänne toiselle puolelle ja tänne piirretään kanssa. Tässä on toinen kahava mennyt. Mä laittoin narun tuohon ja täällä on sellainen muoviputken pätkä, niin siitä tulee hyvä nostaa nyt. Semmonen joustava kahava on parempi, niin se ei mene rikki. Olisiko se täynnä sitten kuitenkin laittaa pilikkihanari päälle? Onko täällä näin kylmä? Tuosta tänne 70 senttiä leviä laatikkoja. Se on aina hauska yrittää tehdä suht suoraan nämä hommat. Tietenkin riippuu vähän asiasta aina. Mutta siihen tulee laatikko. Mä mietin nyt sitä, että jos me leikataan tää viivaa pitkin täältä, niin siihen tulee terävä reuna tuohon.
Vesihän tulee kulkeen tästä kuitenkin läpi tuonne. Tähän kun se ottaa vettä, niin se valluu tonne laatikon sisälle. Mutta mä en tiedä haittaako se. Tää on vähän tämmöisellä kuopalla tää pinta tästä, että jos me nyt lähdetään kansi tähän tekemään, niin se ei tuu tiiviiksi. Tänne melkein pitäisi jotkut kehykset laittaa tänne alle. Paras ratkaisu olisi, jos olisi semmonen kulumalista. Nostaisi sen tuolta alta niin kuin ylöspäin. Ja sitten tiivistäisi nämä kulumat. Jos tähän tulee vettä, niin se ei pääse laskee sinne laatikon sisälle, vaan se jäisi tähän ulkopuolelle. Akkurälläkällä leikataan. Tämä voi olla paras tähän hommaan. Semmonen pelti. Nyt se pitäisi kaivaa auki. Kaikista paras olisi lämmittää se jonkun metalliesineen ja oikein kuumaksi ja leikkaa tuolta vaan. Kato. Ai. Se muuten leikkaa. On vähän röpeilöt nämä reunat täällä. Kannattaisi ottaa joku parempi työkalu ja siistiä tuolta nuo. Vedetään vielä tällä sahalla nämä loputkin. Ei muuta kuin tuosta painaa vaan, niin on kuule nätti leikata tällä. Tulee vanhat muistot mieleen, kun haisee palannustyroksi. Lähinnä siis työmailta, ei muuten jos on tyroksia poltettu. Vähemmän tämmöstä silippua, kun lämmittää näin tuo homma ja leikkaa. Nää ei mahu tää akku tästä vielä. Tää on jämäkämpää huomia, tää alempi täällä. Tuo pitää myöskin leikata. Katsotaan miten se tuolla samalla vehkeellä onnistuu. Mä vedän sahalla tän lopun, kun tässä on tämmönen kangas päällä ja tän paperi. Ja tuo on paljon kovempaa tuo uretanilevy tuolla, niin vedetään sahalla tää loppu. Se ei niin hyvin, kyllä senkin lämmittämällä saa, mutta joutuu niin paljon lämmittelemään. Vedetään tuosta puoleksi. Olisi ollut mukava kokonainen levy painaa takaisin tuonne pohjaan. Meni hankalaksi. Näin. No, siinä on laatikko. Tai kolo. Akku mahtuu sinne. Tähän jää päälle vielä semmonen 5 senttiä tilaa. Vähän enemmänkin ehkä. Nämähän voisi jollakin ehkä maalata. Mä en tiedä pystyisikö tän jotenkin maalaa sillä, että se ei varise tuo styroksi, jos siihen käsi osuu tuohon. Jollakin käsitellä se. Tältä se nyt näyttää laatikko. Mä pistän tuohon keskelle tommosen tuen. Mulla on tämmöstä alumiiniturkkilevyä. Mä ajattelin, että mä pistän joko kääntymään saranat näin päin tai sitten taakse. Täytyy miettiä, mutta tästä tulee. Mä vedän tuosta keskeltä. Halakasen tämän pellin. Siitä me saadaan tuonne kansi. Leikkaan rälläkällä, mutta en jaksa sitä kuvata, koska asettelee kaikki kamerat. Mutta mä vedän tuosta rälläkällä tuon puokkiin ja katsotaan sitten tuota. Siinä on pellit. Sehän passaa sopivasti tuohon päälle. Tässä täytyy nyt miettiä, että miten se kannattaa laittaa. Vähän riippuu tuosta, että miten me saadaan saranat kiinni. Ja tuohon voisi laittaa kahavat keskelle. Kääntää tänne. Siitähän olisi hyvä, että sen saa kerralla kummankin puoleen auki tuosta. Siihen pitäisi laittaa nyt saranat tuonne ja tuo vedetään popniitillä tuohon kiinni. Kävi ostaa saranat. Tänne kannattaisi ostaa semmonen reunakumi, mikä kiertäisi tähän. Se vedetään tuohon päälle. Sitä ei nyt ollut tuolla Tokmannilla, niin mä käyn puilosta katsoa sitten joku kerta. Siellä pitäisi olla. Se tulee sitten siihen myöhemmin. Siinä on semmonen tuki. Tuo nyt kestää melkein jo astua päälle. Siellä on saranat paikalla. Sehän on valmis.
Nyt tää pitäisi olla, että se voi seistä päällä. Joo, tuonne foamia pohjalle ja sitten mä maalaan nämä. Pistää tämmönen salapa tähän, millä me saadaan molemmat lukittua. Ei tähän tarvitse mitään kahvaa laittaa, tämä voi tästä avata. Tuohon tulee tuo sokka. Laatikko alkaa olla valaamis, eli siinä on tämä reunalista tai reunakumi nyt paikallaan. Eli tää on tämmöistä U-mallista ja siellä on metallivahvike sisällä. Se on vähän raskas painaa tuohon, mutta sitten se pysyy varmasti paremmin paikallaan. Ja sauma on täällä ja toinen sauma on tuolla. Se maksoi puilossa joku, olisiko ollut 3 euroa metri tämä. Tää on maalattu ihan normaalilla ulkomaalilla, seinämaalilla. Ihan sen takia vaan, että ei styroksipalloja irtoile tästä. Ja tuonne tein reijän, tuosta menee keulakoneelle piuhat tuolta ja toinen reikä on tuolla. Ja siihenkin laittoin reunakumia. Se suojaa vähän kaapeleita. Siihen olisi voinut joku toinenkin läpivienti passata, mutta mä laittoin tuota nyt kun sitä oli ja katsotaan miten se alkaa siinä pysymään ja kestämään. Mutta kyllä se vaikuttaa siltä. Se on melko raskas vääntää tähän. Vaikea vääntää. Mä uskon, että se kyllä pysyy paikallaan siinä. Ja tuonne pohjalle pitäisi nyt laittaa tuommoista retkipattia. Leikataan sitten palaneen sinne. Sitten laitetaan akut paikalle ja kiilataan niitä vähän sinne, ettei ne siellä heilu. Leikkasin tämmöisen palasen, mitä oli tuolta. Nämä on joskus tuolta, missähän mä olin Pilikillä, rannasta löytyi. Se oli tuulen mukana tullut tämmönen retkipatja. Otin sitten talteen. Näitäkin tietenkin ei se maksa kuin muutama euron kaupassa tommonen, mutta se on, saisi olla tämmöistä vahvempaa. Tää on sentin paksua. Ei sitten kolise tuolla. Sitten kun mä istun enempi tuolla reunassa, niin laitan ne akut enempi niin kuin tälle puolelle. Otan tästä tämä irti. Se on vähän tilaava tuolta, mä laitan tuonnekin foamin. Lykätään nämä tuolta läpi. Punainen jää lyhyeksi. Pitäisikö meidän tämä ottaa tuohon ja sitten sehän kyllä saisi olla tämä mörpeli täällä sisällä. Sehän voi olla näinkin päin, että tämä live-akku tulee tälle puolelle. Ja sitten nämä kilkkeet jää tänne kannen alle piiloon. Ei ole turhaa tuossa jaloissa. Nyt siellä on riittävää koloa, niin mahtuu keulakoneen pistoke sisälle. Eli tää sulakehomma ja pistokeha sama pitää täällä sisällä ja lykkää vaan keulakoneelta tulevan pistokkeen tuolta läpi ja tänne laatikon sisälle. Siellä on nyt akut tiiviisti. Sinne meni justiin tommonen 5 sentin foami tonne väliin. Tässä on retkipatjan palane. Siellä on foami. Ja tuohon jäi vielä hyvää tilaa. Siihen voisi laittaa ehkä sen live-boksi ja kaikki johot tähän. Ja tuolta sitten pelkästään tuonne akulle ne piuhat. Sitä täytyy vähän sitten seurailla, että miten se lämpenee. Että pitäisikö se olla tuolla ulkopuolella kuitenkin. Mutta sinne ne menee sisälle nyt nätisti. Ja vaikka ei olisi mitään live-luotaimiakaan, niin kyllähän tänne penkin sisälle voi laittaa tai tehdä tämmöisen laatikon ja pistää sinne jotakin muutakin. Sellainen laatikko rakennettiin. Mulla on eilisen kalareissun jälkeen kaikki kamppeet täällä vielä. Mä oon nukkunut noin 3,5 tuntia viime yönä, niin vähän on silleen niinku, että silmät pysyä auki. Tää nyt on ollut ehkä 3 viikkoa mulla tässä käytössä ja mä oon huomannut sen, että kun on hellepäivä, niin tämä alumiini tässä päällä on todella kuuma, koska se johtaa lämpöä ja se säilyttää se pitää sen lämmön siinä. Niin nämä on tosi kuumat nämä alumiinit ja ne kannattaisi maalata. Viime kesänä kun mä maalasin tämän veneen, niin ihmiset kommentoivat, että varmaan tosi kuuma tulee olemaan siinä veneessä, mutta itse asiassa hellepäivänä ei. Kun tämä maali on, tämä on vähän niin kuin muovipinta tai joku tämmöinen, mitä se nyt onkaan, mutta se aurinko kyllä lämmittää tuon pintaa, mutta se ei pidä sitä lämpöä ollenkaan, eli se ei oikeasti ole kuuma. Ja tämä alumiini tässä päällä, tämä menee niin kuumaksi, että tämä pitää ehdottomasti maalata mustaksi. Jos on hellepäivä, niin sitähän voi kansi auki. Mulla on kyllä se tulee. Niin kansi auki pystyy operoimaan, niin se ei lämpö jää tuonne boksiin sisälle. Eli siellähän on styroksi eristys tavallaan, niin sitten siellä alapinnalla on sitä foamia siellä, niin siellä hyvin kyllä lämpö pysyy sisällä. Ja mä en tiedä sitten, onko näissä ylikuumenemisvaaraa näissä
näissä laitteissa, mutta sen kun pitää kanneen auki, niin ei se varmaan paljon sen kuumempi ole, mitä se, että sulla olisi veneen jalkotilassa tuo boksi, että siellä ne niin hengittelee kuitenkin ja hyvin ilma vaihtuu siellä. Mutta hyvin toimii kaikki. Rakentakahan laatikoita veneisiin ja sieltähän nyt poistettiin sitä styroksia sen verran, että se ei nyt kellu ehkä samalla tavalla kuin alkuperäinen. Mutta tännehän pystyisi tosiaan lattia nostamaan. Tuonne lattiaan laittaisi tuota foamia ja siihen levy päälle. Ja sama tuonne taakse, kun on levyt sinne, niin se saa se kelluttavuus takaisin siihen, jos niin ollaan huolissaan siitä asiasta. Täällä on sääskiä täällä tallissa, mä lähden nyt sisälle. Rakentakaa bokseja ja jos siellä on joku, joka osaa rakentaa alumiinilaatikot tähän, niin pistähän viestiä Instagramissa tai sähköpostissa, niin siihen tarrat kylkee, kalamittatarra tulee päälle ja ei ole kallis mainos, sen verran mitä semmonen laatikko maksaa. Tuo ei kauhean kallista ole tuo alumiinia. Siihen pitäisi katsoa pari saumaa hitsata ja ei ole itsellä tikkejä eikä muitakaan alumiinihitsaussysteemejä, niin kyllä se pitäisi alkaa hitsaa alumiiniakin. Mutta en mä ainakaan vielä. Ehkä joskus. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi moi.